Morjesta Altti. Se on Somaroope tässä terve. Hei, mä oon nyt kuukauden päivät seurailtu jätkää aivan mielettömän siistejä striimejä somanen.comissa ja tultiin siihen lopputulokseen, että meidän on pakko muistaa jäbää jotenkin. Koska sä oot ollut meidän ehdottomasti aktiivisin striimaaja. Sä oot aloittanut striimailut meidän sivulla just sillä tavalla, kun me toivottiin, että nämä striimit lähtis käyntiin. Ja lisäksi sä oot myös ensimmäinen striimaaja, joka on rikkonut maagisen 100 yhtäaikaisen katsojen rajapyykin. Niin, me tultiin siihen lopputulokseen, että meidän on pakko palkita sut jotenkin. Mä en tiedä tiedäksä, mutta mä oon näyttelijä semmoisessa aika makeassa elokuvassa kuin Bunny the Killer Thing, joka saapuu Suomen elokuvateattereihin tuossa marraskuun alkupuolella. Ja me saatiin semmonen päähänpisto, mitä meillä nyt on tapana joskus saada, että tehdään sulle tämmönen video, jonka välityksellä mä sitten kysyn sulta, että haluaisit sä Haltti lähteä kattoon tätä Bunny the Killer Thingia mun kanssa. Siis mä tarjoan. Ei meillä muuta. Jatketaan striimailua.